Moi. Tänään pelataan Paulin King peli. Se on tässä. The Bluetooth device is ready to pair. Mä sanon Bluetoothin. Vaan painan kärsäppiä. Nyt leitsee. Tossa. Bluetooth device is connected successfully. Should be great competition. Keila vaan jäi. Tää on kyllä hauskaa tää keilaus. On ollut keilaus. Spare. Nice spare. Niin se siinä sanottiin tää nice spare. Mieltä vois ottaa Bluetoothin heti pois käystä. Tartotaan vaan tuon pois. Taus kaat. Ya me voy a poner para generar.
Ranskassa joku tyyppi. Who's going to win the prize? No mä en tietysti. Täyttäätä. Jätket, mä oon niin hyvä. Mä harjoitan mobiilin, että mä en tiedä, että mä oon niin paska. Ei tietää. Jää pitteen kuulemma. Hoho. Urkoo Ranskalaan. Tarkoitin Ranskan perunan. Mutta se on siitä. Mutta se on aika. Ranska vai oksani. Aivan paska. Tommiin se Ranska. Rätyä. Ahaa. Panin tuon ranskalaisen urko. Jaha. Ei tullut. Tuolla on ranskalainen. Jumalauta. Yksi jäi. Ja peli. Arvan voitan tukia. Ranskalainen haloo. Ei pitäkö mä väkivähtöön saa. Jätkä vaatii sitä samaa. Haloo. Ei. Check him out. Bye. You purchased a bowling ball. Select. Stop fighting. I'm going to miss the wall. Very soon. But that's not it. Need to. ID. Tälläkin. Mä saan. Näin tätä kohtaa. Noin. Nyt ei voi jatkaa. Jatketaan. 10. Täällä saa joku. Ei vielä siellä. No mennään takas peliin. Takas peliin. Tää on vaan, että on
Ei puhe, tässä on hyvä puhe. French. Germanese. Spanish. French. Filipinas. Uno gratis. Muro. Uno contra uno. Magra pasca vielä tuossa. Joo, lista. English. Acceptar. Piti vaan painaa tuosta, se vaan pahvista. Find new. You've got shit. Watch a video for 5,000 chips. You did buy little lot of time on the video. Right, but not really. Hello. There. Head and shoulders. Howlingin on pysähtynyt. Mä voin ihan muutakin tehdä. Katsotaan vaikka snappiviestä. Kun ei oo muuta idea. Ei muistuin. Helvetä pois, helvetti. Tästä on paperi. Mitäs täällä? Mitäs täällä? X. Ei kiinnosta. Lähemmin.
kyllä melkein päällä. Ei mitään ottaa tällä. Joo, älä leiki Jeesusta, isommissa diaupiju. Mä meen moro. Yeah.
tässä se oli. Moro. Ihmisten kannattaa tehdä lisäkkää peukkuja. Ja tiedä. Niin. Ja kommentoikaa alas, miltä näyttää. Siis tää video. Ja kuulostaa. Siis keilausta pelattiin. Sitten katsottiin vähän läppiä. Sitten se olisi moro. Vielä käyn sitten katsottiin.